Tervepä terve. Se on heinäkuun 19. päivä vuonna 2020. Ollaan matkalla perinteisessä vitossa kohti syötettä. Kerropa Lauri, minkälaiselle retkelle me ollaan menossa? Pitkälainen syötepäivä kaikin puoli, että puoli kahdeksan kello ja tarkoitus on polkea koko päivä. Ja kaikki syötteet, maastopyöräily merkatut polut ajatuksena on ollut, että katsotaan paljonko kertyy. Kyllä tietenkin tuo energian tankkaus on syönyt ja on juonut kyllä enemmän kuin normaalisti. Geeliä on ostanut ja erilaisia. Ja sitten tykkään tuommoista suolapähkinää kautta lakusekoituksesta. Sitä on helppo. Mä sitä on pustannut minigrippipusseihin, niin sitä on helppo sitten tuolla. Se menee pieneen tilaan ja pieniin taskuihin ja sitä on helppo syödä tuolla matkan varrella. Se on hyvä. Ja mukana on myös sitten erilaisia tuommoisia tarvikkeita, mikäli tulee välirikkoja ja muuta, niin pystytään sitten siellä tuolla maastossa niitä tekemään ja korjauksia. On edeltävät päivät yritetty semmoista hiilareita syödä, sanotaan makaronia ja pottua, tämän tyyppistä. Mutta se mitä itsekin on tuossa ottanut mukaan, niin mulla on noita energiageelejä. Panin nyt kokeilen semmoisen, että laitan tuohon juomapulloon. Eli mulla on juomapulloon panin puolilleen energiageelejä ja sitten kuumaa vettä siihen ja hölskytin semmoisen kunnon essanssin, eli vähän juoksevammaksi. Siitä napsin sitten pitkin tätä 8 tuntia kestävää, todennäköisesti 8-10 tuntia kestävää urheilusuorituksen aikana. Sitten on 3 litraa on urheilujuomaa selässä. Saa nähdä, miten se riittää. Siellä pyöristä pikku vilaus maistiainen. 4 pyörää, 1 fätti varapyörää siellä mukana. Mutta nämä pyörät ei kellekään käynyt syötteellä vielä. Että katsotaan, miten ominaisuudet riittää. Pohjoispuolen polut on märkiä, että siellä nuo Victorian 2,25-tuumaiset renkaat voi olla aika hepposet ja tunkkaamista voi olla tiedossa, mutta luulen, että hyvin pärjätään. Keskimäärin varmaan erittäin nautinnollista päästellä myös täysjoustolla syötteellä. Märkähän täällä tosiaan ollut, että tuo renkaiden kantavuus ja se mahdollinen suokylpy, niin voi olla tiedossa siellä, mutta sillä mennään. Katsotaan, mitä sieltä eestä löytyy. Omasta valmistautumista sen verran vielä edellisiin lisätä, että tuommoisen Kiinan juomarepun tilalle ostin Camelbackin lopon. Ihan pätevä reppu sinänsä, mutta kylläpä loppupakkaustilavuus tämmöiselle päiväreissulle kesken, että onkohan siinä 9 litran se reppuosa. 3 litran juomarakko, niin ei kyllä taskut riittänyt siinä, että tosi tiukalle kun pakkasi, sai nyt semmoiset välttämättömät kamppeet, mutta ei puhettakaan mistään varavaatteista tai mietittiin jopa sandaaleita, jos siellä on jotakin joenylitystä tiedossa ja tämmöistä tai kroksia, niin ei niitä mahtunut tuonne mitenkään pakkaamaan, että sitten varpasillaan sieltä, että ehkä laajennan vielä reppuvalikoimaa sitten, että tämmöisiä pidempiä reissuja, mutta myös talvea varten on saatavilla semmoinen niin kunnon Camelbackin sorimpu. Kalustona itselläkin on ensimmäistä kertaa toi Trekin superkaliberi 9.8. Että en ole nytten sitä käytön tuommoisissa kovissa korkeuseroissa oikeastaan ei ole pyöräilty sillä ollenkaan. Että tavoitteena on lähteä myös elokuussa käymään tuolla Saariselällä yhdessä pyöräilytapahtumassa. Mutta tämä pyörä niin saa nytten tulikasteensa täällä. Saa nähdä, miten toimii. Siellä on tosiaan on juurekkoa ja suota tiedossa, niin todelliseen testiin joutuu. Et jos laiterikkoja tulee tosiaan, niin me on tuossa yksi Trekfarle löysty varalla. Mulla on tuommoinen Orbean Oats M30. Pikkusen pidemmällä joustuksella kuin mitä siinä vakioversiossa on, että saa 120 millisellä joustuksella. Ja just se ollaan tuossa Kempeleen kyläkaupalla käyty pikkusen herkistelleen jousia. Oli vähän pikkusen kovahko, niin käytiin vähän säätämässä niitä yhdessä. Ja mielenkiinnolla kyllä odotan.
että minkälainen reissu tulee. Luontokeskukselta lähdetään laskettelemaan Annintuvalle ja sieltä kohti syöttealueen pohjoisempia reittejä. Annintupa ohitettiin. Ensimmäiselle pitkoksille nousti. Kello näyttelee 10 kohta ja saatiin aurinkokin näkyville. Mahtavaa. Teknistä laskua. Kivasti näitä sorastuksia välissä. Minkälaista oli, Juha, nousu tuonne kivikko, juurakko, jumppa? Hyvää polkua. Ei niin pehmeä, mitä mä luulin. Nyt lopussa vähän juurakkoa, kivikkoa. Eikä aika vaihtelevaa maastoa, mutta mukavaa. Nousu sellainen maltillinen, niin ei aina huomannutkaan, että tähän noustaan ylöspäin. Nousu, että hiki tuli. Nousi suke yli 110 eka kerta. No niin. Jees, se on kova saavutus. Oli ihan kunnon nousi ja keli paranee vai, että mikäs tämä on ollessa naavaparta kuusten keskellä? Jees, kiitoksia. Siitä jatkuu. Siinä on Ylpiän tupa. Kova kivikko juurakko nousu on takana. Pehmeäkin suonousu ja pyörä on toiminut vielä kohtuudella. Nyt on semmoista flow-tyyppistä laskua. Mahtavaa. Välituvalla ollaan. Matkalla Toraslamme kautta. Sen on suopätkiä avattavissa. Vieläkö on voimia jäljellä? Voimia on jäljellä. Pyörässä lähdetään kohta testaamaan, että miten se suo maistuu. No niin, saa suo testi. Ei se aina ole semmoista sorastettua kuivaa jälkeä. Nyt mennään tämmöistä vähän lällisempää. Ja sääskisempää pätkää. Siinä on Toraslampi. Näkyy semmalle. Ollaan. Täältä lähdetään kohti pikkusyöttä kaarattelemaan sitten. Kohta 10 kilsaa, niin pärjät on yli. Jukka, ollaan saavuttu Toraslammille. Kilometriä 25 pikkusen vajaa takana. Ja miten se tuntuu tähän mennessä? No tuo ensimmäinen, tämä alku on tuo Ahmatuvalle pyöräysytään, niin se on yläkropaille ollut kunnon työtä. Työpätkä märkähän tuo on ja hyvin pääsee. Pärejoen ylitys on vähän niin kummittelee mielessä, että mitenkä menee, mutta ainakin tähän viratettua ajokenkiä siellä. Kyllä. Kummalla puolella pyörää kantaa? Oikealla vai vasemmalla? Taustalla virtaa pitkiä sateiden nostamaa pinta Pärjäjoessa. Tarkoitus olisi mennä yli. Sieltä yksi kaveri meni jo. Tässä ollaan Pärjäjoen varsia. Yli on jo muutama myös tullut. Onnistuneesti muutama vielä tulematta. Napataan siitä itselle. Sieltä remmi. Mikä on tämä? Kokemusta on joen ylityksestä sen verran kahluupaikolta, että remmin kannattaa olla tiukasti kädessä. Tuossa on yllättävän kova virta tuossa. Kengät puhistuu ja pyörä siitä Juhalle. Se oli sen pituinen se. Mukavaa. Tämmöistä kivikkojumppaa välissä. Pitkää nousua tultiin nyt. Vähän tekninenkin nousu kaiken lisäksi. Tämmönen näin. Keppiä ja kiviä. Ja vettä oli. Vielä jatkuu. Kärryvaaran kuvetta mennään. Pikkusyötten huippu. Seuraava semmonen kiintopiste. Mutaan nousu menossa. Mahtavaa peikkopolun laskettelua. Pikkusyötteen rinteitä taitaa jo olla. Uhuu!
huipulle ollaan menossa ruokailemaan. Huhhuh. Juu. Nousti. Päästään syömään. Apottava homma. Tää on 71 pulssia huipulla. Hyvä Jukka. 44,5 kilsaa takaa, elikkä vajaa puolet. Siitä tulee Jukka niin freesinä, että niinku ei eikös ajanut, niinku jos ajanutkaan. Pikku syötteen huipulle. Jee. Miltä nousu tuntuu? 171, 172 oli huippusykkeet. Joo. Kaikki oli peissä. Hyvä. Lähettiin pikkusyötteen huipulta nyt. Ajelmaan syöte MTP 60 reittiä ja vettä sataa ja maha on täynnä. Ja pyllyssä tuntee, että on ajettu jo 46 kilsaa. Lähdetään lisää ajamaan. Pitämävaaralle noustaan semmoista huomaamatonta hiipivää nousua. Pitämävaaralta kun lähdetään laskemaan, niin siellä on sitten komiampaa, selvempää laskua. Portinojan laavu. Täältä voi juomapullon täyttää. Ihan lähden vettä tulee sieltä. Täällä pieni leipätauko. Viisi kilsaa lähestyy. Jättävän paljon vei mehuja se aamun ja aamupäivän pohjoisen kierros. Naamangassa pieni energiatauko. Tullaan kellarilammelle ja täällä on jonkun verran vettä, mutta ei haittaa. Täällä on useamman kerran tulisten, komea paikka. Kohta 80 on mittarissa. Hyvältä tuntuu. Hyvältä lähet. Juise. Joo. Tältä näyttää ukkelin naama näin 80 jälkeen. Sä voinut vähän valahtaa sitä ensimmäisestä videosta, mutta kyllä mukavaa on ollut. Välillä on vähän ollut tuskastakin, mutta on erittäin mukavaa. Nyt ollaan täällä Pytkylharjan huikeissa maisemissa. Aivan mahtavat korkeuserot ja aivan mahtava reitti. Pytkyn pyrähyksellä ilmeisesti ollaan vielä 83 kilometriä suunnilleen. Tavoitteena olisi toki piipahtaa siellä syötteen, isosyötteen huipulla. Joo, alkaa olla meno vähän flegmaattista meille. Jee! 100 kilsaa meikäläisen mittariin. Kilsojen puolesta alkaisi olla homma aika finaalissa ja maalissa, mutta vielä käydään isosyötten päällä ja lasketaan sitten sieltä unituoretta bikeparkkia jotakin helpompaa rataa alas. Katsotaan miltä tuntuu nousumetrejä tähän mennessä. Rehellinen iso nousu vielä. 1544. Loppumetreillä pitkän ajon päätteeksi. Sieltä rullaalla superkaliberillä. No hyvin suunniteltu rata on kyllä, että vaikka näin ensikertalainen, niin siinä on semmoista niinku loogisuutta. Hyvät ajolinjat on siellä mielekkäästi rinteen muotoja kunnioittain otettu siitä. Aika vauhikasta menoa, että tämä pyörä ei kyllä ole, vaikka ei paljon poljettu, että rullailtiin, niin ei ole kyllä ehkä ihan optimaalisia. Että kyllä. Vähän jänskättää koko ajan. Joo. Niissä permeissä, osa niistä oli vähän mutasia, se oli multaa ja vettä. Niin. Pito meinas loppua, mutta yhden kerran kaaduukin siellä. Se on kyllä, täällä kyllä. Toisella videolla sitten. No niin, jes. Täällä on väsyneitä ja onnellisia miehiä. Kello on 22.49. Edelleenkin sama päivä kuin milloin lähdettiin sinne ajamaan syöte satasta. Mikä nyt on mielessä? No kyllä se tyytyväisyys on mielessä, että omat rajat tässä ylitettiin. Näin niin ihan kuntoilu tapahtumanakin ja tiettyjä paikkoja kolottaa ja muutamia kehitysideoita saatu taas, että miten tuommoisen reitin
reissun. Eli kannattaa vettää se. Joo, reissu alkoi sillä ja huomasin, että kengät oli unohtunut ja onneksi yhdellä kaverilla sieltä löytynyt kengät, lainakengät sitten. Ja ne kun saatiin, niin luontokeskukselta Annin tuvalle ja sieltä sitten märkiä polkuja pitkin ja osittain pitkoksiakin pitkin ahma tuvalle. Vastapäivään kierrettiin reitti, siitä lasketettiin sitten Ylpiä ja Välituvan kautta takaisin alemmas ja Toraslammelle. Toraslammen jälkeen edelleen matka jatkuu poispäin luontokeskuksista ja Märjäjoki ylitettiin. Korkealla oli vesi varmasti ensimmäinen ylitys minulle, ettei tiedä paljon kuin se normaalisti vettä. Ja sieltä sitten kaarnettiin pikkusyötteelle, jossa syötiin siellä huipulla hotellilla. Saatiin vähän lisää pyöräseuraakin siinä letkan jatkeeksi. Ja pikkusyötteen kautta, tai pikkusyötteen jälkeen, niin sieltä myllyn kautta matka jatkui Pitemänvaaran lenkille, joka olikin kohtalaisen työläs lenkki. Pohjoisen lenkki sinänsä oli kyllä ehkä vielä työlämpiä märkyyden puolesta ja liukkauden. Sinne meni ehkä eniten kaloreita kuitenkin ja aikaa myös. Pitemänvaaran lenkkiä rullailtiin sitten siitä länteen hiljalleen. Ja saavuttiin jonkun ajan kuluttua sitten Mytkyharjulle, jota mentiinkin ristiinrastiin useampaan suuntaan. Sitä syötiin MTP-kisareittiä mukaillen. Ja sitten näin tiivistäen vielä, niin sieltä sitten Pärjäjokin varteen Rantapulevardille uudestaan ja luontokeskuksen kautta isolle syötteelle. Lopuksi vielä huiputettiin sitten iso syöte. Laskettiin sieltä uutta bike park rinnettä sinistä reittiä alas ja siitäkin sitten dokumenttia erikseen on. Semmonen reissu. 109 kilometriä saatiin niin viralliseksi, lopulliseksi tulokseksi ja nousumetrejä 1600 metriä. Polkemisaika taisi olla 8,5 tuntia, mitä se oli. Varustautumisessa tai ajamisessa tai muuten? No ajamisessa kyllä tuli just se tämä kellon keventäminen, miksikä monesti sitten lensi, niin siinä oli ihan ensimmäinen asia. Sitten varustautumisessa ensi kerralla ehdottomasti laitan kyllä juomapulloon keelit kyllä. Et se on semmonen, mikä varmasti teen ensi kerralla. Mä ajattelin, että me tehdään semmonen 8,5 tunnin suoritus. Niin mä ajattelin, että jokaiselle puolelle tunnille otan yhden energiakeelin. Ja se, mä laskiskelin, että 16 energiakeeliä riittää. Eli näillä energiakeelillä mä sain juomapulloon niinku puolilleen semmoista raakaa energiakeeliä. Ja sitten mä panin sinne tuli kuumaa vettä ja hölskytin sitten semmoisen esanssin siitä aamulla. Mulla oli tupla vaippahousut, tupla bipsit päällä. Ja ne oli semmoisia, että 50-60 syötä MTPlle riittää ihan yhdet vaippahousut, mutta tommonen päivä satulassa, niin siksi kahdet. On sitten semmoistakin koulukuntaa, ei pitää käydä mitään vaippahousuja tai joku sanoo, että ei missään tapauksessa kaksia, mutta mun mielestä se on jokaisen oma asia, mikä toimii itsellä hyvin, että Jos on pylly ok kunnossa tuommoisen lenkin jälkeen, niin ei sitä voi kukaan muu sanoa, että ei toimi sulla. Ota kengät mukaan aina. Sitten ehkä reppu pikkusen iso pitäisi olla tuommoiselle pitkälle reissulle. Ruisleipää ei enää koskaan. Mullakin tuo peräpään suoja on kyllä, että vaikka nuo perinteiset pipsit ei riittänyt suojaamaan, että tarvii jotakin lisäksi siihen tai jotakin toisenlaista housua. Siinäpä ne mun pointit. Kiitoksia ja kuulemiin. Se oli hieno kokemus. Suosittelen kaikille muillekin.